aika ihan parassa jatkuu. Tää on jotain. Käytiin tuossa Smite Cafeessa ja ehkä joskus 15 vuotta sitten, kun oli vielä jonkin tasainen animelapsi, niin se olisi ollut ehkä siisti paikka, mutta nyt lähinnä tuli vaan sellainen lievä häpeä tunne, että miksi olen täällä. Koska ei niinku, ei. You have to be there to believe it, mutta siis ei kyllä. En välttämättä suosittele, jos olet melkein keski-ikäinen suomalainen raapas miksi.